Joo, tässä taas. Pankkitoiminta. Se on aina niin mukavaa tilanne, että miten pankeista ollaan puhuttu. Vastaan siinä 10 vuotta sitten niitä pelastettiin isolla määrällä keskuspankkien rahaa ja veronmaksajien rahoilla, että kun ne meinas kaatua. Mutta oli, taustalla oli myös vähän muitakin. Mä muistan silloin nähdeni kirjoituksia, että osa pankeista, kun ne meinas kaatua, ne hyväksyi rikollisen rahan, että ne pysyy pystyssä. Ja siitähän sitten se meni siihen järjestelmään, kun pankki oli kaauksessa ja pankkikriisi ja finanssikriisi ja eurokriisi käsillä, niin jostain tarvii saada rahaa, ettei se homma kaatuisi ja sitten pankinjohtajan bonukset katoisi, kun se jouduttaisiin pelastamaan. No en mä tiedä, ei niiden bonukset välttämättä katonut, mutta se näyttää vähän ikävältä, kun pankki menee nuri. Siinä voi osakeomistajat vähän suutahtaa ja muuta. Tai pahimmillaan, jos siinä oikeasti käy silleen, että ne kaikki ihmiset vetää ne rahansa pois, niin silloin se pankki kaatuisi. Se olisi tullut ikävämpi juttu. Mutta aina tarvii sitä rahaa saada lisää. Eli jotkut on päättänyt vähän hyödyntää, niin kuin Nordea kärähti tuossa aiemmin, niin tietysti se kärähtää nyt vähän enemmän, se palo on vähän levinnyt. Nyt on Swedbankkikin kanssa ollut jutussa, että se on pessyt vähän rahaa ainakin vuosikymmenen. Eli tässä menee valtavia kamera, jotkut puhuu, että 200 miljardia kruunua, mitä onko se parista miljardia vai mitä se nyt onkaan, mä en tiedä Ruotsin kruunun kurssia. Eli miten se, että Virossa huomattiin, että on paljon 6000 asiakasta ja näyttää, että kaikki on olleet osallisia rahanpesussa, että rahoja on siirretty aika hyvin Viron läpi ja no, Liettua ja läpi ja Swedbank ja Danske Bank, että ja Ruotsin finanssivalvonnalle käytännössä väärennyt kaikki mahdollinen. Eli tämähän on tosi hyvää sotkua, että muistaakseni Swedbankin yhtiökokous oli kyllä melkoinen niin kaos. Päätti sitten antaa sitten, että konsernijohtaja Birgitte Bonnesen niin erotettiin. Tosin se sai, ei hätiä, älä huoli, se konsernijohtaja sai varmasti 1 000 000 palkkio myös, että ei tipaha tyhjän päälle. Sillä on kuulun kultainen laskuvarjo ja sellainen hyvin pehmennetty alusta seteleillä, ettei vahingossakaan nilkka nyrjähä, kun niitä 1000 arvon kengillä joutuu kävelemään pois. No en tiedä, onko sillä sellaiset, mutta jotenkin kuvittelisin, että tällainen. Ja saa nähdä, että onko koko hemmetin hallituskin jossain määrin osallinen, jos kaikki on väärennetty pankissa, niin se on aika hyvin. Nyt minulla jää mietittämään, että miten tämä lähtee, jos Ruotsin niin kuin isot pankit ja Nordeakin tulee. Mä mietin, että minkä takia Nordea siirtyi Suomeen. Ehkä se pelästyi sitä, että Ruotsin rahat ei riitä pelastamaan sitä, että se tuli EU, että EU:n keskuspankki pystyy printtaamaan rahat, jolla pelastamaan. Tosi EU voi olla kiireinen kohta Italiassa ja Espanjassa ja Ranskassa, jos sille huonosti menee, eikä vaan Kreikassa. Eli tämä on hyvä tilanne. Ja mukava, kun pankkeihin voi luottaa. Vastahan ne on niinku lupailee, että rahat on turvassa. Ei ollut. Poliitikot, kaikki muut pankinjohtajat lupailee, että tulevaisuudessa on rahaa eläkkeisiin ja muihin. Ei tule takuulla oikein olemaan. Voihan niitä rahastoja ja muita olla, mutta mitä jos ne rahastotkin on saatu vähän epärehellisesti ja sitten niitä rahastoja tarvitaan pelastamaan paljon muuta tilanteita. Eli tämäkin on melkoisia lupauksia, mitä annetaan ja ne ei tule toteutumaan, ellei se tietysti printata ne rahat keskuspankilta. Se on, mitä pitää todennäköisesti. Mutta rahanpesujuttu. Se veitsen veikkaa, että onko se suurilta osin, niin kuin Venäjältähän on sitä valtavia rahamääriä tultu, mitä pestää. Menee pöytälaatikkovirmoihin ja niin poispäin. Eli tämä on aika karu tilanne. Ja jos ne on iso määrä, tämähän on, jotkut puhuu, että tämä on tämä rypäs, johon tämä Nordea Swedbankki kuuluu, että tämä saattaisi olla maailman suurimpia rahanpesusotkuja, mitkä tulee olemaan. Mä ainakin odotetaan, kun saadaan tietoa vähän lisää, että mitä tässä on oikein tapahtunut. Itse mä toivoisin, että tämä tekisi niin kuin Islannissa tehtiin, se edellisen talouspuri, kun siellä 94% varallisuudesta vaan katosi. Se oli aika mielenkiintoinen juttu, mutta Islanti oli niin pieni ja siellä islantilaisille se oli iso juttu. 94% katoa. Mieti, jos pankkitilisnumero, kaikki varallisuus siirtyisi niin kuin yhden pilkun verran eteenpäin. Eli 10 osa sulla on vaan omaisuudessa jäljellä. Se oli tarpeeksi, että poliitikot ja pankinjohtajat meni vankilaan ja hallitus erotettiin. Euroopassa tai Suomessa ei ole vielä, tai Ruotsissakaan vastaavaa tapahtunut, mutta ehkä menisikin.
Ehkä ne saa sitten lopulta lait ja muut. Ne luulisi, että nykyiset laitkin täsmälleen. Pankinjohtaja on osallistunut rahanpesuun ja tiennyt ja saanut. Eikö sille oteta ne rikollishyödyllisesti ne rahat? Ne otetaan pois. Valtio takaveri koikoon ne. Siinähän on sellainen verorahoja aika mukavasti. Ja sitten kaikki pistettäisiin vankilaan. Tosin siinä on kai sitten riskinä, että voi kärähdellä vähän liikaa. Ja sitten kaikki rahanpesussa olevat pankit kauhistuu, että ei hitsi. Ne otti rahat meiltä pois. Me häivytään tästä maasta. Ennen kuin ne laillisesti pääsee meidän jäljille. Eli tästä on mielenkiintoinen sotku tulossa. Toivottavasti palaa oikein iloisesti tämä rahanpesu ja kaikki poliittinen sotku oikein kunnolla. Vähän niin kuin mitä, että jätteenkäsittelylaitos lähtee räjähdysmäisesti palaamaan. Niin katsotaan, minkälaista tuhoa tulee. Saataankohan me uusi finanssikriisi tästä pystyy. En tiedä, ehkä ne yrittää rajoittaa sen, mutta jotenkin toivoisin, että kunnon sotku. Johan se edellisestä on kulunutkin jo se 10 vuotta vähän päälle, että nyt seuraava pistetään pystyyn. Tässä kaikki. Jatkuu.